No niin, tervetuloa vuoden 2024 ensimmäisen Perkeleen harmonisen podcastin eli jakson numero 41 pariin. Toivottavasti kaikkien uusi vuosi meni tosi hienosti eikä sattunut mitään sen suurempia onnettomuuksia eikä tullut ryypiskeltyä liikaa tai hölmöiltyäkään sen ihmeemmin, että on pysynyt rauha maassa ja sormet on tallella ja silmät on ehjänä ja niin päin pois. Kuten tuossa uuden vuoden toivotuksessa ohjeistinkin ihmisiä, niin toivottavasti kaikki oli kunnon kansalaisia. Itellä meni tuossa muksun kanssa aatto ja joulu kun uuden vuoden päiväkin, että ihan rauhallista meininkiä, nätisti vähän ilotulitteita ja herkuttelua ja vähän pulkkailua. Ja helvetin kylmähän täällä Etelä-Suomessakin tällä hetkellä on, että kyllä se palelun puolelle meni. Poskiontalotkin tuntuu, että jäätyy saatana. Joo, siitä. Nyt on sitten viimeinkin juhlakausi ohi ja päästään takaisin arkeen, mikä ainakin itselleni sopii tosi hyvin nämä juhlapyhien työkiireet ja sitten kaikki normaali kuolevaisen tämmöiset joulu- ja uuden vuoden jutut, mitä pitää hoitaa, kaikki safkat ja lahjat ja juhlat ja vittu kaikki mahdollinen, niin ei jotenkin nyt tänä vuonna ei napostellut niin kuin ei sit yhtään. Mä oon ihan onnellinen, että tämä kaikki on nyt ohi. Siitä huolimatta, että pyhät on ollut niin sanotusti, että on ollut niin kuin juhlaa ja kaikki on lyönyt kättä ja kaikki on olevina niin joulumielellä ja uuden vuoden juhlinnan fiiliksillä, niin maailmahan ei ole siis levännyt, vaan kaiken näköistä on tapahtunut sekä kotimaassa että ulkomailla. Yksi juttu, mikä ainakin pärisytti noita partoja tuolla sekä somessa että ihan livenä oli tämä venäläisen maihinnousualuksen kohtalo tuolla Ukrainan suunnalla. Eli suurin ongelma tuolla sosiaalisessa mediassa näytti olevan siinä, miten Yle oli uutisoinut tästä aiheesta. Eli että Yle uutisoi Ukrainan väittäneen tuhonneensa maihinnousualuksen. Ja Venäjä sitten kertoi, ettei kyseistä kippoa oltu tuhottu. No siis ongelmahan nyt ilmeisesti ei ollut tämä uutisen sisältö, vaan se, miten Yle tämän uutisoi. Eli Ukraina on väittänyt ja sitten Venäjä on kertonut. Tätä on pidetty nyt sitten jotenkin erityisen ryssämielisenä hommana ja otsikointina, että ainakin Venäjän puolella, kun Venäjälle valittiin noin paljon mienompi sanavalinta. No itse asiassa mä nyt en tiedä, mikä tämän kipon lopullinen kohtalo on, mutta tämä maihinnousualus, niin siitä nyt oli vähän pariakin versiota liikkeellä. BBC ja Al Jazeera ainakin ties silloin kertoa, että muutama päivä sitten vielä, että tätä laivaa ei todellakaan oltu upotettu eikä mitään ja näin, että siinä mielessä Yle nyt ei ainakaan hirveän väärästä olla otsikoinnilla ollut, mutta ehkä tässä nyt ei kannata kansalaistenkaan vetää itsellensä ihan hirveitä raivareita tämmöisistä jutuista. Me tiedetään kaikki, miten toi Yleisradio toimii ja tällaista samanlaista paskaahan se on tehnyt maalla. Ei, no, se tullaan näkemään Jenkkien presidentinvaaleissa. Jos Trump lähtee ehdolle, niin me tullaan näkemään se. Me tullaan näkemään, miten se Yle taas lähtee tekemään. Kuka tahansa Trumpin vastaehdokkaana onkin, niin vaalikampanjaa ja silloin tämmöinen toiminta tulee olemaan vielä vähän räikeämpää. Et ehkä tästä nyt ei kannata kenenkään hikeentyä liikaa, mutta toinen asia, mikä tästä samaisesta jutusta nousi mieleen, niin oli se, että muistatteko vielä, kun käytiin keskusteluja ihan julkistikin siitä, että vapaata mediaa ei saisi kritisoida ja näin, että täytyy antaa journalistien tehdä työnsä rauhassa. Mutta ilmeisesti nyt se on sitten ihan ok, kun nämä niin sanotusti paremmat ihmiset ja oikeita mieltä olevat ihmiset sun muu, niin konsensus on siinä, että nyt tästä asiasta Yleä saa sitten piestä, niin tämä on sitten ihan oikein. Eikö se nyt enää olekaan vaarallista ja demokratian vastaista ja vapaata mediaa uhkaavaa ja vittu natsismia, kun Ylestä puhutaan ikävästi. Mun mielestä kaikkea mediaa pitäisi pystyä kritisoimaan ja myöskin vaihtoehtomedioille olisi suomalaisessakin kentässä edelleen paljonkin tilausta. Tuolla Yhdysvalloissahan se on lähtenyt jo keikahtamaan siihen suuntaan, että niin sanottuja vaihtoehtomedioita kuunnellaan helvetin paljon, seurataan helvetin paljon enemmän kuin näitä valtamedioita. Mä nyt en muista kuinka moninkertaisia kuuntelijamääriä esimerkiksi
tuolla Joe Roganin podcastilla on verrattuna CNN, joka on siis kuitenkin Jenkkien suurimpia uutistoimistoja, niin heidän lukijoihinsa tai katselijoihinsa, mä en muista moninkertainen se oli, mutta kyllä se aika posketon määrä oli, että Roganilla oli siis kymmeniä miljoonia kuuntelukertoja enemmän kuin mitä CNN:llä sitten lukijoita, mutta se nyt on Jenkeissä tietysti, se nyt on vähän erikoinen paikka muutenkin. Jenkeistä kun puhuttiin, niin tuossa hiljattain osui silmiin tämmöinen pieni faktan poikainen tuolta X:n eli Twitterin puolelta. Siellä puhuttiin vertailtiin siis presidenttejä keskenään. Niin tiesittekö, että Bidenin hallinto on tänä vuonna viime vuonna, siis 2023, karkottanut 141 000 ihmistä, sisältäen muun muassa 18 000 perhettä, eli lapsiperheitä, 18 000. Vertailun vuoksi niin Donald Trump karkotti vuonna 2020 14 400 perhettä, eli kumpi tässä nyt oli se ihmisvastainen pahis, oranssi mies vai toi seniili, debiili, miksi nyt pitää kuvaillakaan, Sleepy Joe kuitenkin. Siellä on Jenkeissä pressavaalit tosiaan tulossa ja suomalainenkin valtamedia on ryhtynyt pikkuhiljaa kampanjoimaan. Jotenkin tuntuu vaan olevan kynä vähän tylppänä ja otsikot on toistaiseksi ainakin, mitä Trumpin valinta tarkoittaa Suomelle laatua. Ja no, Iltapaskan artikkelin perusteella ei se paljon paskaakaan tarkoita, siis enemmän tässä Iltapaskan artikkelissa, mitä Trumpin valitseminen presidentiksi tarkoittaa Suomelle, keskityttiin siis siihen, että Trump halusi, että eurooppalaiset maksaisi enemmän omasta puolustuksesta, ettei Euroopan maiden puolustus lepäisi sitten siellä Naton harteilla. Tässä nyt on monella muullakin tapaa tämä Suomen NATO-jäsenyys alkanut näyttää jopa paskemmalta diililtä kuin mitä itse ennakkoon ounastelin. Itsehän olin ja olen edelleen NATO-vastainen. En olisi halunnut Suomea NATO-jäseneksi missään nimessä. Tässä nyt nämä niin sanotut turvatakuut, mitä meille lupailtiin, niin ei näytä yhtään niin vakaalta enää. Ja just tämmöinen Jenkkien toiminta, että se nyt riippuu ihan siitä, millä mielellä siellä niin sanotusti herätään, että kuinka vakaa se Jenkkien tarjoama selkänojasta Suomelle kuitenkaan on. Mutta joka tapauksessa niin suomalaisen valtamedian kynä on aika tylsä tällä hetkellä, mitä noihin presidentinvaaleihin tulee. Kai siellä on hiljaisuudessa itsekin jo itselleen myöntäneet, että ei tuo Biden nyt sitten mikään sen suurempi sateentekijä ollutkaan, ja se Jenkkien toiminta tai meininki tai suunta ole jo kovinkaan muuksi muuttunut. Itse asiassa Trumpin kaudella taisi mennä taloudellisesti jopa hieman paremmin kuin tällä hetkellä. Biden omiksi nyt ei tunnu sitten kuitenkaan toimivan. Kaikenlaista muutakin suhmurointia sitä maailmalla tietysti on tässä pyhäpäivien aikana tapahtunut. Jokuhan voisi ajatella, että kaikenlaista pikkuhämärää yritetään aina sutia näiden pyhäpäivien aikana sisään, kun ihmiset ei välttämättä mediaa niin tarkkaan seuraa. On kaikenlaista muutakin hommaa, kuten just vaikka joulukiireet ja uuden vuoden juhlinnat ja kinkun sulattelut ja kankkuset, mitä liian ikinä nyt onkaan. Niin, mutta kuitenkin niin virasto, joka vastaa EU-alueen lääkkeiden myyntiluvista, eli tämä EMA, josta mä oon puhunut aikaisemmassakin podcastissa hieman, niin suosittaa tällä hetkellä yli 400 lääkkeen myyntiluvan peruuttamista sen takia, että näiden lääkkeiden turvallisuustutkimuksissa olisi ollut jotain hämminkiä, eli tutkimustulosten epäluotettavuuden vuoksi. Siis totta kai se on hyvä homma, jos nämä motiivit on oikeat, että tätä tehdään nimenomaan siis kansalaisia suojellakseen, mutta kun jotenkin omaan silmään kautta korvaan niin, ja omaan niin kuin käsityksen siitä, miten maailma toimii, niin mä en jaksa uskoa, että siitä olisi kysymys, että ihan vaan niin kuin moraalisista ja turvallisuussyistä tähän on lähdetty, että sitten tätä EMAn uutista siitä, että 400 lääkettä vedetään pois markkinoilta, niin on muun muassa nämä koronarokotekriittiset jakanut tuolla tattivaihdossa pitkin sosiaalista mediaa. Mä haluan nyt huomauttaa, että EMA sai muun muassa koronarokotekriittisiltä myös minulta paljon paskaa niskaa silloin koronapiikin käsittelyn aikana. Ihan vaan niistä vajavaisuuksista just, että kuinka paljon siellä vedettiin lääke- ja rokotetutkimuksessa mutkia suoriksi sen takia, että saatiin parille firmalle muutama miljardi lisää fyrkkaa tilille. Niin tällä hetkellä se näyttää kuitenkin, että
Eman toimintaa voidaan pitää niinkin luotettavana, että syyttävä sormi kääntyikin yhtäkkiä niihin lääkeyhtiöihin, eikä sitten kuitenkaan Emaa, joka minun käsitykseni mukaan on läpeensä korruptoitunut lafka. Mä en pidä Emaa yhtään sen luotettavampana nyt kuin silloin, kun koronapiikki-asiaa käsiteltiin. Siellä on vaan tainnut tämän kuun kirjekuori olla vähän kevyempi muutamalta firmalta, niin napsasee sitten tämmöisen maksumuistutuksen, eli parin napin myyntiluvat pois. Näin mä luulen, että siinä on käynyt, ei se mikään sen monimutkaisempi homma on silloin mitään tekemistä sen kanssa, että meitä tai teitä tai sinua tai heitä halutaan suojella, vaan fyrkat vaan on vähissä. Ainakin omasta mielestä on jokseenkin naivia ajatella, ettei semmoista muutamaa tonnia kuussa tienaavaa virkamiestä pystyisi ostamaan taskunsa esimerkiksi semmoisella 2 vuoden liksaa vastaavalla summalla, joka nyt voisi olla esimerkiksi semmoinen 100 000, 150 000 euroa. Kuitenkin kun puhutaan lääketeollisuudesta, niin tuommoinen 150 000 euroa on niin kuin kärpäsen kusi keskellä tyyntä valtamerta. Sitä ei kukaan sieltä huomaa, se on aivan saatana varma juttu. Ja varsinkin kun tietää, että tällä moraalinen selkäranka saattaa olla vähän notkeampi kuin ehkä tavan kansalaisella, kun hän tietää varmasti senkin, että kenkää sieltä ei saa, koska suurin osa muustakin porukasta tekee sitä samaa hommaa, eli korruptoituneena virkamiehinä myy esimerkiksi tämmöisiä lääkkeiden jälleen myyntilupia ja mitä nyt ikinä elintarvikkeiden valvonnassa saattaa olla tiettyjä laskelmoituja puutteita, joiden ansiosta sitten tämmöisen virkamiehen taloudellinen sietokyky ja kestokyky tässä modernin maailman mullistuksessa saattaa olla hivenen parempi kuin ehkä muuten olisi. Tietysti vertailukohtahan tämmöiselle korruptiolle löytyy jälleen kerran sieltä Yhdysvalloista. Meinaatteko, että Jenkkien opiaattikriisi, Purdue Pharma, siinä keihään kärjessä olisi saatu aikaiseksi, jos siellä olisi täysin korruptoitumattomia ja suoraselkäisiä ja oikeista moraalista lähtökohdista työtään tekeviä virkamiehiä. Ei, en mä usko, että kukaan mun kuuntelijoista on niin vitun tyhmä, että ajattelisi sillä lailla. Lääkkeistä ja rokotteista, kun nyt alettiin kerran puhumaan, niin en tiedä kuinka moni on tietoinen tästä, mutta uusi malaria-rokote on ihan loppusuoralla valmistumassa ihan näillä näppäimillä. Tämä uusi malariarokotehan on siitä erilainen kuin mihin me ollaan täällä lännessä totuttu, että tämä malariarokote todella saattaa jopa estää malariatartunnan saamisen. Tällä hetkellä näyttää siltä, että uusi malariarokote ehkäisisi jopa 75% tartunnoista. Siihen nähden, että malariaan kuolee noin 400 000 ihmistä joka vuosi ja sairastuu noin 200 miljoonaa ihmistä, niin tämä on aika kova määrä, että jos niistä kuolonuhreista esimerkiksi saadaan niin kuin 3/4 ehkäistyä, niin se on aika kova juttu. Tietysti kovin suuria taloudellisia merkityksiähän tällä tämmöisellä sairaslomapäivien sun muiden niin kuin työvoiman kuolleisuuden kohdalla ei ole, koska suurin osa malarian kuolleista asuu Afrikassa, ja no me kaikki tiedetään, miten Afrikassa sitten tämä bruttokansantuotekehitys on viime vuosikymmeninä mennyt kaikesta lännen avusta ja tuesta huolimatta, mutta inhimillinen lasku on sitten pienempi malariastakin, kun tämmöinen rokote sinne kehitellään. Musta on tullut aika kohtalaisen hyvä näköjään näissä aasinsiltojen rakenteluissa, nimittäin nyt kun tässä päästiin pikkasen sivuamaan noita ihmisoikeuksia, niin ei hirveätä mielikuvitusta vaadi, että keksitään sille aasille silta, jota pitkin mennään seuraavaan aiheeseen. Nimittäin Vatikaani antoi ihan viimeisten maiden joukossa maailmassa naisille äänioikeuden. Miettikääpä, että Vatikaani on kuitenkin katolisen kirkon pyörittämä minivaltio, joka kuitenkin sitten niin kuin useimmiten ylpeilee nimenomaan sillä, että katolinen kirkko oli se, joka toi sivistyksen synkimpiikin maailman kolkkiin. Ja siitä huolimatta vasta vuonna 2023, eli viime vuoden puolella sitten naiset sai Vatikaanissa äänioikeuden. Omituinen juttu. No ei se, kuten kaikki tiedetään, niin eipä se Vatikaani nyt sitten kuitenkaan ihan semmoinen pyhimysten kerho ole, kuin millaisena itseään tykkää markkinoida. Siis Vatikaanihan se antaa nimenomaan nämä pyhimysten arvonimet parhaaksi katsomilleen tyypeille ja samaan aikaan suojelevat sitten muun muassa pedofiileja ja näin päin pois.
Ja siis ei siinä hieno homma, että naiset sai Vatikaanissa viimeinkin äänioikeuden, mutta jos mä nyt on ihan oikein ymmärtänyt, niin Vatikaanissa todellista valtaahan käyttää siis tasan kirkko, eikä demokratialla suoranaisesti ole suurempaa sijaa Vatikaanin toiminnassa, mutta hei, paikalliset on onnellisia ja sehän on tärkeintä, miten vittua se meille täällä kuuluu, miten joku valtio asiansa hoitaa, niin kauan kun ihmiset siellä on tyytyväisiä, niin ihmiset on tyytyväisiä. Ja sitten jos paikalliset ei ole tyytyväisiä, niin se on heidän ongelmansa. He hoitavat sitten asiansa paremmalle tolalle. Serbiassahan tähän tosiaan on herätty ihan taas jälleen kerran vaalien tiimoilta. Olen tainnut aikaisemmassakin podcastissa joko edellisessä tai sitä edellisessä puhua näistä Serbian vaaleista. Ne tosiaan osittain uusitaan siellä epäilyn vaalivilpin ja mellakoiden takia. Mä luulen, että nämä mellakatkin on vähän ympätty tähän niin kuin narratiiviin ihan vaan sen takia, että nämä mellakoitsijat saataisiin niin kuin tyynnyteltyä siellä, nimittäin aika kovaa menoa siellä on ollut. Mellakoita lietsoneet oppositioedustajat on sitten ilmoittaneet jo hyvissä ajoin, että meinaa boikotoida näitä uusintavaaleja. Eli ensin ne kitisee siitä, että vaalit oli epäreilut, ja mitä ne toki olikin ilmeisesti, ihan kansainväliset riippumattomat vaalitarkkailijat on käyneet näin toteamassa, että siellä on jonkinlaista hämminkiä ollut, että on esimerkiksi painostettu äänestäjiä ja lahjottu äänestäjiä ja ostettu ääniä ja näin päin pois, ja valtion mediakin ilmeisesti ollut vähän turhan vahvasti toisella puolella. Suomessahan semmoista ei ikinä tapahdu, eihän. Mutta kuitenkin niin vaalit hävinneet oppositiopuolueet nyt sitten on ilmoittanut, että ne boikotoi uusintavaaleja. Eli no mitä sitten, sepä siitä sitten hävinneet sanoutuivat irti demokraattisesta keinosta, niin kuin tässä toki mellakoiden aikana ovat tehneetkin. Siellä on tunkeuduttu julkisiin rakennuksiin ja vallattu paikkoja ja mellakoitu ja tapeltu poliisien kanssa ja poltettu autoja. Mutta pikkasen mä tunnen sitä paikallista mielenlaatua yhden friendini kautta, ollaan puhuttu paljon ja luulen tavallaan, että mulla on jonkinlainen pintaraapasu siihen, mä ymmärrän millaista väkeä siellä maailmankolkassa Balkanilla asuu, niin oma arvaus on sellainen, että siellä rupeaa kohtapuoliin vankilat ja hautuumaat täyttymään. Vaaleista taas toisiin. Presidentinvaalithan Suomessa kohtapuoliin tulossa. Ja kuten kaikki tietää, niin muun muassa Saara Huhtasaari ja Paavo Väyrynen putosivat presidenttikisasta pois, kun ne eivät saaneet näitä kannattajakorttejansa täyteen. No, Paavo Väyrysen kohdallahan kannattajakorttien kohdalla sitten tuli mielenkiintoinen show siitä hommasta, kun Paavo Väyrynen ilmoitti sosiaalisessa mediassa, että Posti olisi hukannut hänen kannattajakorttejaan jonnekin, ja niitä oli löytynyt sitten väitetysti muun muassa Virosta, eli ja siellä oli sitten niin kuin Postin järjestelmässäkin merkitty, että paketti on vastaanotettu ja kuitattu nimenomaan siis Virossa, vaikka siis lähetyksessä silloin, kun Väykän kätyrit olivat näitä kannattajakortteja lähettäneet Helsinkiin, niin vastaanotto-osoitteeksi oli merkitty kuitenkin Helsinkiin. No tätä nyt sitten vähän aikaa vatvottiin, itsehän on siis sitä mieltä, että missään nimessä tämmöistä ei pitäisi päästä tapahtumaan, että postilla pitäisi olla ihan oma järjestelmänsä tämmöisen postin kuljettamiseen, että se on niin kuin erikoisvarmaa, että mikään ei pääse häviämään ja kaikki pääsee perille nimenomaan vielä ajoissa, koska ne oli ilmeisesti jonkinlaisena pikapakettina sinne lähetetty. No postilta sitten sanottiin, että on ihan paskapuhetta, että ei siellä kukaan mitään ole hakkeroinut, vaan siellä ainoastaan tämä postipaketin seurantahomma oli näyttänyt sitten väärin jostain syystä, että tämä järjestelmä oli vaan näyttänyt, että ne on Tallinnassa, mutta ilmeisesti nämä paketit oli kuitenkin sitten päätyneet Keminmaalta ihan perille Helsinkiin asti. Ja mä en tiedä, jäikö se nyt siitä 200 kannattajakortista tai nimestä vaille, vai kuinka monta kannattajakorttia Väyrynen sai sitten kerättyä, mutta ilmeisesti ihan reippaasti alle vaaditun määrän kuitenkin. Mä olen kieltämättä Väyrysen puolesta vähän harmissani, koska Väyrynen on kaikesta huolimatta niin vanhempi valtiomies ihan siis sanan kaikessa merkityksessä. Väykkä oli kuitenkin kansanedustaja jo noin vuosikymmenen ennen kuin mä oon edes syntynyt ja ollut ministerinäkin useampaan otteeseen, ja vaikka kyseessä on kohtalaisen värikäs ja kärkäs hahmo, niin arvostan kuitenkin Paavo Väyrysen aikaansaamisia. Ehkä nämä viime vuodet nyt ei ole ollut ihan sitä hohdokkainta aikaa. Paavo Väyrynen on vähän samanlainen kuin semmoinen kehäraakkinyrkkeilijä tai semmoinen loppuajettu jääkiekkoilija, joka ei vaan osaa lopettaa.
ei osannut lopettaa silloin, kun se oli huipulla, eikä osaa lopettaa nytkään, kun se on jo ihan 1000 paskana ja leuka ei kestä enää iskua ja olkapää on kipeä ja rystyset on paskana ja pumpuskin on jotain häiriöä ja luikkari ei vaan kulje, niin Väykkä on vähän samanlainen kuin nämä huippu-urheilijat, jotka ei sitten huippuvuosiensa jälkeen osaa tunnustaa realiteetteja ja lopettaa. Ehkä se Väyrysen aika on nyt sitten ohi. Omasta mielestä Väyrynen saattaisi olla kuitenkin poliitikkona sellainen, jonka ajatuksilla ja näkemyksillä saattaisi olla paljonkin annettavaa Suomen kansalle. Ei ehkä nyt presidenttinä. Mä en jotenkin jaksa uskoa, että Väyrysestä ehkä olisi semmoisen edustustehtävään niinkään. Mutta tämmöiseen ihan käytännön politiikkaan, siis mä luulen, että Väyrystä voitaisiin leipoa tarvittaessa vaikka jopa ihan kohtuullisen hyvä ministeri. Ja ei nyt ehkä mitään ulkoministeriä eikä välttämättä ehkä pääministeriäkään, mutta sanotaan nyt vaikka sisäministeri, niin sanoisin, että Paavo Väyrynen saattaisi olla helvetin hyvä vaihtoehto siihen hommaan, mutta ehkä se Väyrysen nyt olisi aika tosiaan vetää töpseli irti ja pistää niin sanotusti Väykkä-show nyt telakalle ja vetäytyä vaikka viettämään eläkepäiviä. Tosin mikä vittu se minä on kelläkäs sanomaan, milloin aika vetäytyy eläkkeelle, jokainen tekee mitä tekee. Eihän se minun asiani ole täällä sanoa, kenen pitäisi jäädä eläkkeelle ja näin, mutta harmi vaan, että niin kuin tälleen, en sano, että sääliksikään, mutta harmittaa vähän se, että tuollainen paljon aikaan saanut ansioitunut valtiomies nimenomaan sitä pilaa sitä historiaansa tai aikaansaamisiaan tämmöisillä tahroilla, niin kuin jonkun omien mikropuolueiden perustaminen ja tämmöiset saatana höpö-vaalit, missä on mitään mahdollisuutta voittoon, ei saanut edes kannattaa kortteja kasaan, niin tämmöisillä höpö-jutuilla sitten tahraa sitä perintöä, se on kyllä, se käy vähän harmittamaan. Toki hieman harmittaa myös Väyrysen kampanjakoneiston puolesta, en tasan tarkkaan tiedä, ketä kaikki siellä oli taustalla, eikä sillä mitään väliä olekaan, mutta vaalien, oli ne millaiset vaalit ja tahansa, niin häviäminen on aina perseestä. Olin erään perussuomalaisen eduskuntavaaliehdokkaan vaalipäällikkönä ja niin lähelle pääsi eduskuntapaikkaa, että pääsi niin kuin varakansanedustajaksi Uudeltamaalta ja kyllä pakko sanoa, että vaikka en itse mihinkään virkaan tai tehtävään tai paikalle ollut pyrkimässäkään, niin kyllä se vitutti ihan siis kaverin puolesta sekä sitten se työmäärän puolesta, mitä kaikkea siihenkin tehtiin siihen kampanjaan. Porukalle ehdokas itse kulutti itteensä niin kuin kaikista päistä loppuun ja näin päin pois. Mä voin vaan kuvitella, miten siippiolo Väyrysen kannattajilla on, kuinka kauan sitä hommaa on Väyrysen eteen tehty ja tässä on nyt sitten taas yhden kilpailun tulos, että ehkä tätä voisi vertailla vähän tuossa mäkihyppy-termeillä, että ei päästy varsinaiseen kilpailuun mukaan, vaan koekierrosten jälkeen todettiin, että nyt ei taso riitä. Tosin en välttämättä olisi hirveästi yllättynyt, vaikka tämmöinen niin sanottu kommehdys olisi tapahtunutkin. Ei se ole enää kaukana, että Suomessa alkaa vaalit ja kaikki tämä poliittinen peli olemaan ihan tuommoista jenkkikamaa jo pikkuhiljaa. Kyllä se alkaa nämä vaalien alla, niin toi paskanheitto tuolla somessa taas kiihtymään. Huomaa, että on vaalit tulossa, vaikka on presidentinvaalitkin, eli semmoisia tavallaan niin kuin paikallisia intohimoja ei herätellä, jota esimerkiksi kuntavaaleissa näkee. No helvetin mielenkiintoista luettavaa, tiedättekö, jossain Twitterissä semmoiset paikalliset väännöt, alueelliset väännöt. Mä asun täällä Etelä-Suomessa, täällä Suomen etualapäässä, ei mulla ole mitään käsitystä, miten tuolla Pohjanmaalla tai Keski-Suomessa tai Lapissa asiat hoituu, millaisten ongelmien kanssa ja painitaan. Mulla ei ole varsinaista niin kuin konkreettista kosketusta niihin, ne on aika semmoista sivistävääkin lukea niitä kinoja, mutta nyt tässä presidentinvaalien alla, niin pakko sanoa, että alkaa menee ihan päin vittua. Kaikki tämä ennen kuitenkin sillain kohtalaisen tyyni ja jopa tyylikäs suomalainen tapa käydä presidentinvaaleja. Esimerkiksi nyt heitän tähän vaikka siitä huolimatta, että arvostan Jussi Halla-ahoa, enkä nyt ole kaikesta läheskään samaa mieltä kaverin kanssa. Tämä NATO-kysymys on yksi niistä, mikä meitä erottaa kyllä todella syvältä ja olen tiedostanut kyllä, että Jussi Halla-aho ei minusta järinkään välittänyt silloinkaan, kun oli vielä puolueen jäsen, mutta tuommoinen rikosilmoituksen tekeminen siitä, että sua kutsutaan fasistiksi, niin onhan se nyt vähän perseestä.
Mä olen sitä mieltä, että jos sanot Halla-ahoa fasistiksi, Li Anderssonia kommariksi tai vaikka Tytti Yliviikaria luotettavaksi kansalaiseksi, niin se on ihan ok. Siitä vaan, se on sun mielipiteesi. Ja se on sananvapauden suojaama juttu, että sä ilmaiset sen ääneen. Se on ihan fine, ei se pitäisi kellään olla mitään nokan koputtamista siihen. Jos siitä joku pahoittaa mielensä, niin vittu sitten pahoittaa. Muistakaa ihmiset, ei se ole meidän vastuulla se muiden mielipaha. Ihmiset on semmosia vitun kitisijöitä nykyään muuten. Kaikesta pahoitetaan mieltä, kaikesta loukkaannutaan. Ja jos ei omasta puolesta, niin joku toisen puolesta loukkaannutaan. Ihan vittu ihme paskaa. Jotenkin musta tuntuu Halla-ahoon, kun se Halla-aho ei ole mikään tyhmä jätkä. Siis se on ihan sama, mitä sä oot mieltä siinä kuulija siellä. Mitä sä oot mieltä Halla-ahon niin kuin maailman näkemyksestä tai katsomuksesta tai ideologiasta, niin sä et voi sanoa, että se olisi tyhmä jätkä. Ja tässä saattaa olla, että kyseessä on ihan tämmöinen kampanjallinen tehokeino. Tällä saadaan maalattua semmoinen muut vastaan Jussi Halla-aho-tyyppinen asetelma. Tällä saadaan pidetty Jussi Halla-aho hyvin tuolla otsikoissa ja näin päin pois. Tämä on ehkä semmoinen taitava jippo, millä tätä pystytään pitämään tämä kampanja tavallaan pinnalla. Siis onhan se nyt kuitenkin silloin, kun mietitään, että noille muille ihmisille annetaan kuitenkin silloin kohtuu paljon näkyvyyttä positiivisen kautta. Niin Halla-ahon on pakko keksiä jotain, millä se saa sitä näkyvyyttä saman verran kuin joku Jutta Urpilainen tai käytännössä vaalit jo hävinnyt Mika Aaltola. Mä en tiedä mitä vittua se jätkä siellä edes keikkuu enää. Se mokas oman kampanjansa jo hyvän aikaa sitten näin päin pois. Mutta jollain se pitää tosiaan paikkaa se homma. Sanottakaa nyt tässä muuten sen verran vielä. Mun mielestä Iikka Kivi on huonokäytöksen ja aggressiivinen kusipää. Siis ei se tavallaan mua ei haittaa henkilökohtaisesti vähääkään, jos tämä Kivi nyt jonkun saatana sakkotuomion sieltä saa, ei se mua haittaa, mutta on tää silti vähän typerää toimintaa, typerää peliä ylipäätään nykyään, niin ihmiset vetää toisiaan käreille ihan höpö jutuissa, semmoisia, mitkä voisi ihan hyvin vaan puhua tai lyödä vaihtoehtoisesti selväksi. Ja sitten todetaan, että tää on nyt näin tää homma. Et vittu, nämä on kuitenkin, aina tulee tietenkin yhteiskunnalle kustannuksia tämmöisestä. Luuletteko oikeasti, että joku Iikka Kivi maksaa omat oikeudenkäyntikulunsa? No ei vittu varmasti maksa. Sehän on elämäntapa taiteilija. Ja tälleen. Että se on kuitenkin yhteiskunnan maksettavaa tulee aina näin. Sama kuin joku Keijo lyö penaa, tiedättekö? Se on joku nakkikioski flaidis, jos ei tule mitään oikeita vammoja. Turha sitten lähteä käreille 2 saatana persaakisen pummin vääntämään. Siis sakkorangaistuksien perässä tai jonkun korvausvaatimusten perässä. Kun se menee kuitenkin niin, että valtionkonttori maksaa ne korvaukset toiselle, maksaa kaikki sakot jää pystyyn ja näin edelleen. Tuomarien aikaa kulutetaan, asianajien aikaa kulutetaan, kaikki saatana veronmaksajien piikkiin. Et eikö nyt olisi helpompaa vaan sopia asiat keskenään ja tälleen. Tottahan se on eri asia sitten, jos on jotain oikeata syytä vetää jotakuta käreille, että sulta on varastettu jotain oikeasti arvokasta tai vaihtoehtoisesti on tullut vammoja jossain tappelussa tai on mennyt vainoamisen puolelle se, että sun vitu yksityisviestiboksi tai kännykkä tai joku sähköpostilaatikko on täynnä jotain solvausviestiä samalta tyypiltä. Sitten mä ymmärrän, että ruvetaan tekemään rikosilmoitusta, että se vaikuttaa joka päivä se elämään, että se alkaa olla perseestä. Mutta sitten se ihan hiljattain tuli vähän yllättävästäkin suunnasta tämmöinen, ehkä tätä nyt ei voi rikosuutiseksi sanoa, mutta mä seuraan Mika Ilmeeniä tuolla Instagramissa. Mä joskus jumpattiin samalla salilla Järvenpäässä ja se oli silloin vaan tosi hurjan näköinen jätkä ja mä katsoin, että ei vittu, että tuossa on yksi kundi kyllä, kenen kanssa mä en menisi vittu kehään mistään rahasta. Ja näin, mulla ei ollut aavistustakaan Ilmeeni rikollisuudesta tai mistään muustakaan. Mä en itse pyörin sellaisissa piireissä. Mä olisin mistään saanut semmoista tietääkään siihen aikaan ja no kuitenkin ja mä oon sitten noita Ilmeenin kirjoja tuossa lueskellut ja kuunnellut ja tosi viihdyttäviä juttuja. Mulla on henkilökohtaisesti ihan vitun sama, onko puoletkaan niistä totta, mutta viihdyttäviä juttuja ne on. No nyt sitten Ilmeenillä on ilmeisesti tämmöinen tilanne käsissä, että kustantaja on hänen suostumustaan vailla, eli ilman hänen suostumustaan julkaissut hänen nimissään kirjan no totta kai rahan perässä siis Ilmeinin kirjathan on ollut suosituimpia tietokirjoja, siis uskokaa tai älkää, mutta Mika Ilmeinin kirjat niputetaan tietokirjojen kategoriaan, niin ollut suosituimpia tietokirjoja tässä viimeisen parin vuoden ajan, joten mikä ettei siis kyllä ihan varmasti
kustantajalle fyrkkakelpaa, koska kuten kaikki tietää, niin printtikirjallisuuden menekki on aika heikko ja kirjallisuus nyt muutenkin taitaa olla vähän laskusuunnassa ja mikä siellä trendaa siellä markkinoilla on sitten äänikirja. Nyt totta kai fyrkkaa pitää yrittää vuolla sieltä, mistä sitä on vuoltavissa, ja nyt sitten kustantaja on tosiaan ilman ilmeeni suostumusta julkaissut hänen nimissään kirjan, jossa hän näennäisesti puhuu katujengirikollisista ja tämmöisistä, että kun että kun ei pitäisi ja ei voi. Ja tälleen mä sitä kirjaa eihin kuuntelemaan melkein loppuun asti, ja mä ihmettelin kieltämättä, että tämä nyt ei ole ihan samanlaista settiä kuin mitä nämä aikaisemmat on ollut, että siitä puuttuu semmoinen viihteellinen ote niin sanotusti. Se on aika hyvä tarinankertoja tuo Ilmeen kuitenkin. Ja toinen, mikä pisti korvaan niin sanotusti, oli se, että Ilmeen ei itse lukenut näitä kirjoja. Ja se oli semmoinen, mikä sai ensimmäistä kertaa itsellä vähän niin kuin korvat hörähtää. Mitäs vittua, tässä on nyt joku toinen lukemassa. Se oli sama jätkä, joka luki ton Johanssonin Laten-kirjan. Sama jäbä luki nyt tätä uusinta kirjaa. No sitten Instagramista tosiaan kävi ilmi, että Ilmeen on vetämässä nyt tätä kustantajaa käräjille sitten, kun on ilman hänen suostumustaan hänen nimissään julkaissut kirja. Ja hauska nähdä, mitä siitä tulee. Siis tämä on ilmeisesti ensimmäinen laatuaan tämmöinen tapaus Suomessa, ja Ilmeen itsekin tässä videolla sanoi, että tämä saattaa mennä ihan päätyy asti, eli sinne korkeimpaan oikeuden asti nimenomaan sen takia, kun kyseessä on ennakkotapaus, niin tämä on sinänsä merkittävä päätös, koska kuten sanottua, niin ainut myyvä kirjallisuuden sara Suomessa tällä hetkellä on noin äänikirjat, joten siellä sitä fyrkkaa sitten on. Ja siellä, missä on fyrkkaa, niin siellä on aina myöskin kusettamista, niinhän se on, ja niin se on myös tässä tapauksessa. Hei, mä ihan puoli tuntia tuli tuossa täyteen niin, ettei huomattukaan. Pistäkäähän tämä kanava tilaukseen, jos ette ole vielä tilannut, ja tykkääkää ja kaikkea. Kiitti kaikille kuulijoille kuluneesta vuodesta, ja yritetään pitää tätä suht säännöllistä rytmiä päällä myös tämä vuosi 2024. Kiitti, että aloitit tätä vuoden mun kanssa, ja palataan asiaan viimeistään viikon kuluttua. Kattelkaa sieltä YouTubesta, jos sinne putoilisi jotain muutakin sisältöä kuin nämä podcastit. Kiitti hei kaikille kuuntelijoille, ja pysykää ehjänä ja tsemppii tuohon arjen alkamiseen taas. Ei se auta muu kuin pistää räkää nyrkkiä ja ruveta hommiin, pistetään lastu lentämään taas, eiks niin? Tsemppii ja katsellaan taas. Moi moi, moi moi, moi moi.